Perhekeskus palvelee lapsia, nuoria, lapsiperheitä ja lapsesta haaveilevia. Tervetuloa! Saat meiltä apua ja tukea koko perheen hyvinvointiin ja terveyteen liittyvissä asioissa. Perhekeskuksessa työskentelee lapsiperheisiin ja nuoriin perehtyneitä asiantuntijoita hyvinvointialueelta, kunnista, seurakunnista ja järjestöistä. Avointa kohtaamispaikkatoimintaa järjestetään monipuolisesti eri paikkakunnilla, ja se on tärkeä osa perhekeskusverkostoa. Toimintaa järjestetään perhekeskuksissa sekä muiden toimijoiden tiloissa ja esimerkiksi leikkipuistoissa. On tosi hyvä, että on tämmöisiä paikkoja, mihin voi matalalla kynnyksellä tulla ja ei tarvitse ilmoittautua ja ei tarvitse maksaa mitään. Ja kyllähän tämä on semmoinen henkireikä, tosi kiva on aina tulla tänne. Joskus sopivin tuki löytyy sähköisesti. Joskus apua voi tarvita kasvokkain. Voit ottaa yhteyttä perhetyöntekijään tai nuorten työntekijään sähköisesti esimerkiksi seuraavilla tavoilla. Voit varata videovastaanottoajan etätyöntekijälle. Jos et tiedä, mihin palveluun tai ammattilaiseen sinun kannattaa olla yhteydessä, voit pyytää apua myös pyydä apua-napin kautta vuorokauden ympäri. Otamme sinuun yhteyttä 1-3 arkipäivässä ja ohjaamme sinut tarvittaessa oikeanlaisen avun piiriin. Voit myös keskustella ammattilaisemme kanssa chatissa helposti ja nopeasti sekä halutessasi anonyymisti. Perhekeskuksessa voit tavata toisia vanhempia ja saat tarvittaessa vertaistukea arjen kysymyksiin. Voit keskustella myös asiantuntijoidemme kanssa, jotka ohjaavat sinut tarvittaviin palveluihin. Tutustu lähimpään perhekeskukseesi sekä sen sähköisiin palveluihin Keski-Suomen hyvinvointialueen verkkosivuilla. Perhekeskus. Mukana perheesi arjessa.